and gentlemen, the winners of Neste Oil Rally 2010, Jari-Matti Lasvala, Miikka Anttila! Uskomattoman hieno näky. Voi vaan kuvitella ne fiilikset, mitä ton ajopuvun sisällä pyörii. Ja ne ovat mitkä. Niin onnellinen helpottunut olo, että ei oikein tiedä mitä tässä sanoisi, mutta tää on uskomattoman hienoa, kun mä katon tänne. Täällä on tuhansia ihmisiä tänään paikan päällä ja kannattamassa meitä ja on hienoa, että me saatiin voitto Suomeen! Congratulations, Jari-Matti. Finally, the dream came true. Yeah, it's been a dream for me since I've been 7 years old. I have been watching here first time and first time competing also myself 2003, 7 years ago. At that time I couldn't imagine the speed what the top guys were doing. So winning here today, 7 years later, it feels amazing. Congratulations. Big thanks. Mutta koska autourheilu ja ralliautoilu varsinkin on kahden kauppaa, haluan myöskin kävellä tänne kakkoskuljettajan puolelle. Onneksi olkoon, Miikka. Kiitos, tää on aika makea fiilis, ihan voin kertoa. Ai jaa, en ois uskonut. Me juteltiin testeissä silloin ja siitä, että mikä on niinku musiikin maku, vähän sivuttiin sitä, niin todettiin, että, tai sä sanoit, että se on maamme laulu, että kunhan täällä on vaan niinku oikea biisilista, niin se toimii, että ei oo niin väliä, kunhan ollaan podiumilla ja oikea biisi soi, et ei se, en tiedä sitä voittoa, mutta hei, mä sanon sulle silloin, että kyllä se tulee ja niin se tuli. Joo, se silloin sanoit. Joo, mä olin kyllä tosissaan silloin sitä mieltä, että kun vaan on oikea biisilista ja siellä on maamme laulu, niin mulle riittää mikä tahansa noista korokkeista, mutta okei, en valita, että nyt meni näin. Varmasti. Mut kohta se tulee, hei. Hieno homma, onneksi olkoon, Mikko. Kiitos.